Ottakaa 112 jo ihan suo. Tässä varmaan... Hyvin tulee! Luistilaipio ja etupää nousee, niin saman tien kaasu pois ja sitten heti uudestaan. Tää ei kerkeä tajuamaan, kun se etupää nousee. No ei sitä piäkkään tajuta. Tää olla kato ytimissä. Käännetään jamat, jos tuut tänne ylös. Onko noin? Oo. Niin saat kokonaan. Mitäs tää oli? Vittu, kaikolla tahara. No niin vittu herkkä poka nostamaan vielä tota keulaa. Eikä ollut Ei tommonen malmikasa sitten. Oho! Ei ihan. Perkele! Se oli melko lähellä.